Toimintaympäristön haasteet näkyvät myös kaupparyhmän myynnissä. Päivittäistavarakaupan kehitys on pysynyt vielä kasvulla. Samoin matkailukaupan kehitys on pysynyt pienessä kasvussa. Muut toimialat ovat myynnin tasoltaan laskevia. Kyllä tällä hetkellä näkyy vahvasti talouden taantuma ja kuluttajien yleinen epävarmuus omaan talouteensa. Tänä vuonna me olemme saaneet 60 000 uutta asiakasomistajaa. Tämä vakiinnuttaa meidän myynnin tasoa suhteessa kilpailijoihimme ja luo näkymää siihen, että pystymme hyvin vastaamaan myöskin tuleviin haasteisiin. Myöskin investointien taso on edelleen säilynyt viime vuosien tasolla ja olemme investoineet paitsi verkoston kehitykseen myöskin taustatoimintoihin.